It's the big piece, missä menette? Ensimmäinen klue. Nyt tos muuten semmonen dynamiitti moment, että varokaa vaaraa. Joo. I am not withdrawing, I am flanking. Pieni nukenokämääni ääni tuosta ja tota... Jeesus. Moikka. Ei muuten, ei kyllä oikein ikäritä tuo Duke Nukem tota, no, niin hommaa. Osti joskus tai Duke Nukem pelejä tuota Steamissa. Ei nähä ollenkaan. Joo, ei, no. Se on, se on tota... Onko sitten tehty mitään remaster-versioita tai vastaavia? Olihan no, siitä se Forever tehtiin silloin joku vuosi, mutta... Siitäkin alkoi olla aika kauan aikaa. Mut se Forever on vähän niinku, mut ei varmaan, ei sit oikein sellaista ihan remake ollenkaan. Se on vähän huopattu se IP kyllä. Joo. Mut sit on toi Shadow. Mikä se on se toinen? Se Duke Nukem tota, modi. Tai joku vasta sillä moottorilla tehty peli. Sillä on joku. Jokohan se mahtoo olla. Mut se on kuitenkin, siitä on tehty uusia pelejä. Mikä on periaatteessa niinku Duke Nukem, mut vaan niinku Ninja versio kai. I don't know. Okei. Okay. Oletteko tuota Doomia pelannut koska? Okay. En oo, mut mä oon vähän kiinnostus kyllä jossain. 2016 ja Eternal ja toi vitu hyvin. On vai? On. Ihan hyvä. Mulla on vähän niinku, mä en oo pelannut, oon kattonut videoita ja katsonut kun muut pelaa näyttää. Ei mun kanavassa on yhden yksi video Doomista. Damn. Pieni tommonen tota noin mainosmoment myös. That's okay. Mun se nyt jotenkin vitu tylsältä. Ei, ai, no. Siis kun en oo pelannut, niin vaikea en saanut tietää, mitä... No joo, semmonen boomer shooter basically vaan, niin... Ehkä mä en oo tarpeeksi vanha boomer shooter, tässä voi olla... Not boomer enough. And I am. Yes. No, mut mikä on sun lapsuuden peli? Onks se niinku onks Minecraft semmonen? Ratchet and Clank. Mä oon 25, niin sit voi laskea jotain Pleikka 2 peliä varmaan. PS2. Vähän no, PS1. Niinku... Niin just. Kyllä mä pelattiin aika paljon Pleikkari 1 pelejä kans, kun tota, oli niitä aika paljon Roidilla, niin tota... Mut ei siitä taaksepäin kyllä ei oikeastaan oo mitään. Also Minecraft, Crash oli kova. Joo, ei ihan niin zoomereen. Mulla on vaikea vaan laittaa sen niinku, et missä välissä se on tullut. Ai, no, no. Niin. Se on just se Pleikka 2 vähän ennen sitä. Minecraft on sit taas tota... Uskaltaisin väittää, että mä ja Otso ollaan aika paljon samoja... Niin, no ei samoja pelejä, mut samasta niin, genissä. Sama generation. Niin. Joo. Mä silloin oli varmaan vielä lasten puolella, kun Minecraft tuli. Ja eikö tullut 2011 jotain ulos? Niin. Jalasteen loppupuolella. Tästä 2011, niin jalasteen loppupuolella jo. Final Fantasy 10, siinä oli bangerin Pleikka 2-peli. Se on, siinä on. Vittu se oli kovaa. Muistatko Arttu, kun koulun jälkeen tahkottiin sitä? Oi vitsi! Missä Final Fantasy oli se fucking pallo? No kympissä just. Kympissä. Joo. Ai tuo. Mikä pallopeli? Spere, eikö mikä se? Super Monkey Ball. Siinä on hyvä. Ystäviä täällä jostain pyörillä.
Tingillä on. Ai sitä 22. What the fuck? Hirveitä jedi shittiä siellä. Eikö se ollut siellä ylhäällä? Vielä jossain. On vielä jossain pyörii? Vittu ammui ohi. Se on ulkona. Tulee seinää kohti. Tulee opea kohti. Se on ulkona. Voi jo puskia se päälle. Mä pusken jo. Ei mitään vittu, toi ei ollut ikkuna. Oh my god. Meikä peittää sut. Mä oon sen lammuun. No yks HP, legit yks HP, kuolee ihan mistään. Kuolee. Mun vieressä on tuli äijä sitten sit tappanu sitä. Se kuoli tänne vissi. Mä oon kyl vähän nuori tohon tuota Final Fantasy 10 siellä. BTV, Bombland Squad Wipe. Uhu. Tähän. Pene meni peti isoja pelejä vai? No joo. Jeesus. Hirvee tästä.